Tällä kertaa mun aihe on jännä. Miten sinusta tuli sinä? Miten minusta tuli minä? Eli mennään persoonallisuuspsykologian puolelle. Ja ainahan meitä kiinnostaa minä itse. Eli minkälainen minä olen ja miksi mä käyttäydyn tällä tavalla, kun mä käyttäydyn. Miten sinusta tuli sinä? Miksi sinä olet sellainen kuin sinä olet? Ja kun me tiedetään, että me ollaan erilaisia. Eli siis toiset on avoimia, koko ajan niin sanotusti suu päälaillaan puhumassa ihmisille. Toiset on sulkeutuneempia, hiljaisempia, yksin viihtyvämpiä. No toiset on semmoisia, jotka tuntuu olevan aina iloisia ja onnellisia. Toiset taas on enemmän surumielisiä. Toiset on sellaisia, jotka näyttää olevan kaikessa hirveän älykkäitä ja fiksuja. Ja joskus itsestä tuntuu siltä, että ei oikein osaa. Ja sitten jotkut on musikaalisia, jotkut ei. Meissä on hirveästi erilaisuuksia. Tätä aikanaan kutsuttiin semmoisella nimellä kuin differentiaalipsykologia. Se different tarkoittaa siis eroja. Eli etsitään luonteen piirteiden eroja. Ja persoonallisuuspsykologia on ollut tätä aikanaan. Ja nykyisin se on paljolti muuttunut. On ruvettu etsimään enemmänkin semmoista niin kuin ihmisen ydinminuutta. Että mikä ihminen oikein pohjimmiltaan on. Mutta mä tässä videossa käsittelen aika paljon ihmistä tällaisten piirteiden perusteella. Ja sitä, että miksi sinä olet se, mikä sinä olet. Ja nyt sitten niin, tässä käytetään nykyaikana hyväksi moniakin tutkimusmenetelmiä. Kaksostutkimuksia, adoptiotutkimuksia, sukututkimusta ja geenitutkimusta. Eli nämä on nykyajan menetelmiä, niihin palataan tämän videon loppupuolella. Ja sitten tänä päivänä, jos ajatellaan koko persoonallisuusteoriaa, niin on olemassa periaatteessa 4 pääteoriaa. Mä otan niistä vaan yhden, ja se on piirreteoriat. Ja sitten lisäksi olisi vielä kakkosena psykodynaaminen näkökulma persoonallisuuteen, eli Sigmund Freudin näkökulma lyhyesti, on se, että varhaislapsuuden kokemukset vaikuttavat siihen, mikä sinä olet. Ja toiseksi, sulla on tiedostamattomia asioita sinun sisimmässäsi, jotka saavat sinut käyttäytymään esimerkiksi hölmösti. Jossakin tilanteessa esimerkiksi sillä lailla, että sä suutahdat, vaikka ei olisi mitään syytä suutahtaa. Syynä on sinun tiedostamattomassa sielun elämässäsi olevat jotkut möröt, jotka siellä kummittelevat ja tulevat sitten esiin. No sitten kolmas tämmöinen näkökulma persoonallisuuteen on humanistisen psykologian näkökulma, ja sen on kehitellyt Abraham Maslow, Carl Rogers ja Viktor Frankl. Ja siinä taas lähdetään ennen kaikkea siitä, että ihminen pyrkii elämässään toteuttamaan itseään, olemaan luova, ja se katsoo tulevaisuuteen, positiivisesti tulevaisuuteen. Siinä ei niinkään peilata sitä taaksepäin mennyttä historiaa, vaan katsotaan tulevaisuuteen. Ja yritetään löytää tässä niinku sun semmonen niinku potentiaaliset voimavarasi, niinku, että sun mahdolliset voimavarasi toteutuisivat, ne aktualisoitus. Et se on siinä semmoinen pyrkimys. Sitten viimeisenä toi sosiokognitiivinen näkökulma, eli minun lempipsykologini Albert Panduran näkökulma persoonallisuuteen, jossa korostuu vahvasti myöskin lapsuuden vaikutus. Eli me olemme kasvatuksen tuotteita, mallista oppineet vanhemmiltamme käyttäytymispiirteitä, esimerkiksi herkkyyden itkeä vaikka, tai sen, että me naurahdamme jollekin tilanteelle, tai sitten vaikkapa ihan asennot, eleet, ilmeet, pöytäkäyttäytymiset, alkoholin käytöstavat ja niin edelleen. Kaikki tällaiset on niinku malliopittua. Ja sitten Panduralla on myöskin semmoinen termi kuin minäpystyvyys, self-efficacy, joka tarkoittaa sitä, että hän korostaa vahvasti sitä, että miten sinä uskot itseesi. Se vaikuttaa sun persoonaasi. Uskotko sä pärjääväsi, vai ootko sä optimisti, vai ootko sä pessimisti, joka ajattelee, että ei musta ole koskaan mihinkään. Ja se näkyy sit sun persoonallisuudessasi. Persoonallisuus
yleensä on siis sellainen, että jos me pikkasen avataan sitä, mitä se käytännössä on, niin siis persoonallisuushan on siis sun sisin, sun koko psyykkeesi, voisi sanoa näin, ja se näkyy sun käyttäytymisessä, toimintatavoissa, se näkyy sun tunteissa ja tunneilmaisussa, sitten se näkyy sun ajattelussa, millä tavalla sä ajattelet asioista. Otan vaikka esimerkin, kävelet kadulla ja siellä kadulla menet ihmisporukan ohitse. Se porukka alkaa nauramaan yhtäkkiä siinä tilanteessa, kun sä menet siitä ohitse. Joku henkilö rupeaa ajattelemaan, niin, että nyt ne nauraa mulle, mikä musta on outoa. Kun joku toinen ajattelee, että mitähän hauskaa noillakin on tuolla. Tai joku kolmas ei kiinnitä niihin edes mitään huomiota. Eli siis me ajatellaan ja suhtaudutaan toisiin ihmisiin eri tavalla. Eli sitten tuleekin just tämän ajattelun siirtymänä heitän tähän, että siis vaikuttaa sosiaalisiin vuorovaikutuksiin. Käytännössä se vaikutus, persoonallisuus näkyy kaikessa mahdollisessa. Myöskin voi ottaa siihen älykkyys, musikaalisuus, taiteellisuus, urheilullisuus, luontopainotteisuus ynnä muita kaikkia tällaisia harrastuksia ja lahjakkuuksiakin sekaan. Eli puhumme hyvin laajasta asiasta. Mutta sitten mä aloitan menemällä oikein vanhoihin näkemyksiin, koska ne on hauskoja. Mä otan kolme tämmöistä vanhaa näkemystä. Ja ensimmäinen on frenologia. Frenologia on sellainen, jonka kehittäjä on nyt, menee muistista pois, mutta muista, se on sen takia, kun se siis liittyy frenologiaan, liittyy päähän, eli kalloon, niin muistan, että se on Gall. 1700-luvun lopulla Gall-niminen henkilö kehitteli frenologian, joka tarkoittaa sitä, että pään muodoista päätellään, millainen ihminen on persoonana. Katsotaanpa hieman tietokoneelta kuvaa. Tässä näkyy tämmöinen tyypillinen frenologinen piirros. Eli siinä on kuvattuna tiettyjä kallon osia, kallon osia. Ja sitten siellä on piirretty hahmoja, niin kuin muinoin entisaikaan 1800-luvulla piirrettiin. Tämä frenologia on kuollut ja kuopattu siten, että 1900-luvun alussa, jolloin psykologia ja lääketiede ja nämä nostivat enemmän päätään, niin tajuttiin, että tämä on ihan huuhaata, täysin puppua. Mutta sieltä löytyy esimerkiksi tuolla on sellainen kuin kovuus, on tuolla ylhäällä. Tuolla on sitten tuommoinen, kun ihminen on tuolla rukousasennossa vähän, ja tämä tarkoittaa tämmöistä, että ihminen on tämmöinen kunnioittava toisia kohtaan, niin kuin tässä kumartaa tälle herrasmiehelle. Ja sen alapuolella on sitten uskonnollisia piirteitä, toivo, siinä on ankkuri tuossa, ja sitten on spiritualiteetti, eli uskonnollisuus. Sitten tuolla taas on tuommoinen hyvän tekeminen toisille, siellä henkilö auttaa toista ihmistä, niin kuin laupias samarialainen jossakin Raamatun kertomuksessa. Tai sitten sieltä voi löytää vaikka ystävyys, friendship ja tai muisti. Sieltä löytyy kielellisyydet, matemaattisuudet ja niin edelleen. Ja tämä oli aivan uskomatonta. Tästä Gallista kerrotaan sillä lailla, että hän oli sitä mieltä, että kaikkein älykkäimpiä on mulkosilmäiset ihmiset, koska niillä silmät pullistuu päästä ulospäin. Kun kallohan on muuten tiivis, mutta sitten kun silmien kohdalta, niin aivot työntävät silmiä ulospäin, koska aivot on niin isot ja näillä älykkäillä ihmisillä. Siksi mulkosilmäiset on niin kuin kaikkein älykkäimpiä. Mutta sanotaanko näin, että tämä on ihan älytön tämä teoria. Eli tämä on sen takia kuollut ja kuopattu. Mutta kaiken näköisillä jutuilla sitä on ajateltu. Jos sulla on kyhmy täällä näin, niin sit sä oot hyvin semmoinen ystävällinen tyyppi, ihmisten kanssa tulet hyvin toimeen ja niin edelleen. Tai sitten jos sulla on tuolla kyhmy, niin sit sulla on niinku toivoa elämässä ja kaikkea muuta vastaavaa. Aika uskomaton teoria. Mutta näitä tietenkin ennen aikaan kehiteltiin. No sitten 1900-luvulla alettiin huomaamaan se, että ihmiset on erilaisia ruumiin rakenteelta, no kyllähän se on huomattu aikaisemmin. Toiset on
pitkiä, toiset pätkiä, toiset on läskejä, toiset on luikkuja. Lihavia, laihoja, toiset on urheilullisia, erilaisia ruumiinrakenteita. Ja niinpä sellainen kuin Kretschmer 1920-luvulla kehitteli oman ruumiinrakennetyypityksensä ja sitten vielä 1940-luvulla Sheldon kehitteli ruumiinrakennetyypityksensä ja katsotaanpa siitä hieman tietsikalta myös, että miltä näyttää ruumiinrakennetypologia. Tuossa näkyy Sheldonin luokittelua, eli siellä on otsikkona Atlas of Men, eli miehen kartasto. Kolme kuvaa naisista, ihan vastaavanlaiset kuvat löydettävissä. Eli Sheldonilla oli ajatuksena se, että on olemassa endomorfeja, jotka on tämmöisiä pyöreähköjä henkilöitä. Sitten on olemassa mesomorfeja, jotka on lihaksikkaita. Ja sitten on ektomorfeja, jotka on tämmöisiä pitempiä ja laihimpia henkilöitä. Ja nyt näiden perusteella Sheldon Kretschmeria matkien päätteli niin, että nämä määrää sun persoonallisuutesi. Eli jos sä oot tämmönen pikkusen pyylevä, lihavahko, sulla on vähän mahaa ja pikkasen tämmönen etoni harteikas ja niin edelleen, niin sä oot iloinen, sosiaalinen, hauska, mukavuudenhaluinen, ahmattimainen, tykkäät syödä hyvästä ruuasta, olla ihmisten kanssa tekemisissä, eli sä oot ulospäin suuntautunut ja aktiivinen, ja semmoinen iloisuus niin kuin kuvastaa sua hyvin. Sitten, jos sä taas oot tää vastinkappale täällä, eli tää tämmönen laiha ektomorfi, niin sen jälkeen sä oot henkilö, joka on älykäs, fiksu, usein myös kuvataan silmälasit päässä. Tässä kuvassa on hienosti kasvot ja sukuelimet peitelty. Ja sitten siis älykäs, olet nopea reagoimaan, mutta olet pikkasen kuiva tyyppi, hiljaisempi, et kovin ulospäin suuntautunut, tykkäät olla paljon yksin, oot vähän varovainen, hyvin varuillasi oleva, sun liikkeet ja eleet on hyvin tämmöisiä vähäisiä. Kun taas niin kun, toi lihava voi olla vähän tämmöinen räiskyvämpikin persoonana. Sitten näiden välimuoto on mesomorfi. Ja hän on tämmöinen atleetikko. Ja hän on seikkailuhalunen, aggressiivinen, luonteeltaan hänellä on kova ääni. Ja hän menee vaikka läpi harmaan kiveen. Hänellä on siis tällaista tahtotilaa. Mutta hei, mietitäänpä tätä toisin. Tämän päivän mediassahan yksi semmoinen suurimpien villityksiä on, kuka on suurin painon pudottaja? No niin, suurin painon pudottaja kilpailuun osallistuu tämä meidän endomorfimme. Ja hän sattuu onnistumaan pudottamaan painoaan ja lähtee salille fitnessia harrastamaan. Ja hän muuttaa kehoansa kovasti, ei edes tohon, vaan laihuttaa enemmän. Hän laihuttaa itsensä tämän muotoiseksi, jolloin hänestä tulee ektomorfin tyylinen, eli nyt me menetettiin se iloinen, sosiaalinen, hauska persona, mutta hyvä puoli on se, että hänestä tuli älykkäämpi. Tosin nythän on semmoinen vähän kuiva, itsestään viihtyvä. Toki tästähän sanotaan, että ektomorfilla on kyllä nuorekas ulkonäkö ja ulkoinen olemus, ja tätä nuorekkuuttahan usein haetaan laihduttaessa. Mutta siis ei se nyt ihan kyllä näin varmasti tapahdu, että sinun persoonasi muuttuu sen myötä, lihotatko vai laihdutatko sinä itseäsi. Siis tämän mukaisesti ennen ylioppilaskirjoituksia tai ennen jotakin sellaista tilannetta, missä sulla pitää olla älykkyys kunnossa, niin ei muuta kuin laihutat itsesi langan laihasta, niin olet älykäs. Tai sitten jos haluat muuttua seuralliseksi henkilöksi, joka on hauska, niin ala lihottaa itseäsi. Kyllä sieltä se hauskuus esiin punnertaa. Sitten mä mainin vielä yhden. Siitä nyt en vitsi näyttää oikeastaan kuvaa. Mulla on koneella kyllä etsittynä siitäkin kuvaa nimittäin. Miksi mainin vielä yhden vanhentuneen tällaisen nimenomaan ulkoisesta olemuksesta ja ulkoiseen olemukseen liittyvän teorian, niin on se, että edelleen tänä päivänäkin 2000-luvulla on joitakin tutkijoita, jotka ovat sitä mieltä, että tämä teoria paremmin kuin frenologia ja Sheldonin tyypitykset myös pitäisi jonkin verran paikkansa. Ja tämäkin on
kyllä erikoinen. Semmoinen, tämä on fysiognomia. Fysiognomia. Fysiognomia on sellainen teoria, jossa ennen kaikkea katsotaan kasvojen piirteitä, mutta myöskin kokonaishahmotusta. Ja kun me mennään esimerkiksi ulos, ajatellaan vaikka treffipalstoja tai mitä näitä on olemassakaan, kaiken maailman kontaktipalstoja, niin sinne halatetaan kuva. Ja sen kuvan perusteella pyritään sitten useinkin päättelemään sitä, että minkälainen se on. Siis useimmiten selataan kuvat läpi. Ei vielä lueta, mitä ne on, vaan nimenomaan kuvan perusteella ajatellaan, että hei, tuohan voisi olla sellainen tyyppi, joka voisi olla sopiva minulle, kun singutettiin seuraa ja itselleen ystävää, elämän kumppania. Eli tämän fysiognomian mukaan ajatellaan niin, että jo naamasta näkee, että kuka on kuka. Ja siis aika hurja juttu. Esimerkiksi niin kuin, jotkut nämä uudet tutkijat, mä en muista enää nimeä. Hetki, olikohan mulla tuossa paperilla? Mutta katsoa, mä en kyllä osaa ääntää. Tämmöiset kuin Oli Voola ja Todorov on olleet sitä mieltä, että esimerkiksi niin kuin, ensivaikutelma saadaan kasvoja katsomalla, ja esimerkiksi homous näkyisi kasvoista. Että se näkisi ihmisen olemuksesta, tuo homo. Ja no, mä väitän myös näin. Se näkyy myöskin ihmisen olemuksesta ja kasvoista ja käyttäytymistä, varsinkin, että hei, tuo on opettaja. Kun jossain ollaan lomalla, syyslomalla, niin suunnilleen heti näkee, että hei, nuo on muuten opettajapariskunta, joka on lapsineen lähtenyt vaeltamaan tänne Lappiin, kun mekin ollaan siellä vaeltamassa. Tunnistaa fysiognomian mukaisesti opettajan. Monen muunkin saattaa tunnistaa kasvoista tai jostakin ilmeistä, eleistä tai yleisolemuksesta. Sitten käsiala vielä. Nimittäin se on semmoinen, mikä saattaa todellakin oikeasti vaikuttaa. Että kertoa sun persoonastasi. Eli se, jos kirjoitat semmoista ihan pienen pientä piiperrystä, niin sen jälkeen sä oot semmoinen pienen pieni piipertäjä. Mutta sitten sä saattaa kirjoittaa semmoista oikein lennokasta ja painavaa, niin että kynä melkein niin kuin lyijy katkeaa, taikka mustekynä menee paperin läpi vahvaa tekstiä, niin voi olla, että sä oot vahveiminen, tai sit sä oot niin heikko, että sä yrität esittää vahvaa ihmistä. Et käytännössä sulla on niin kuin Alfred Adlerin luoma termi alemmuuskompleksi, jota sä sitten yrität kompensoida siten, että sä esität vahvaa ja vetäset reilusti tosta nimikirjoituksesi. Todellisuudessa et ehkä olekaan niin vahva. Ehkä sunkin pitäisi kirjoittaa sitä pientä piperrystä. No, käsiala on sellainen, josta voidaan päätellä jotakin ihmisen persoonallisuudesta. Itse kymmeniä tuhansia kokeita korjanneena ja tuhansien oppilaiden käsialoja nähneenä, niin olen ajatellut sen kyllä niin, että kyllä käsiala kertoo jotain sinusta. Mutta sitten mennään ihan näihin piirreteorioihin. Eli äsken sanoin, että on 4 piirreteoriat: psykodynaaminen teoria, humanistinen näkökulma ja sosiokognitiivinen näkökulma. Ja piirreteoriat on sellaisia, jotka psykologian kirjoista löytyy ja psykologit rummuttaa niiden nimeen, mutta mä otan ihan vain pari piirreteoriaa. Ja mä otan Hans Eysenkin, joka tunnetaan tämmöisenä psykologian kauhukakaraksikin joskus nimitetty henkilö. Hän nousi aika vahvasti kuuluisuuteen sitä kautta, että kun psykoanalyysi ja freudilaisuus on ollut jatkuvasti ja on edelleenkin vahvasti esillä psykologiakentässä, niin Hans Eysenkin mukaan psykoanalyysi on täyttä roskaa. Ja hän vastusti sitä henkeä vereen ja nimenomaan sitä psykoanalyysissä, että johonkin tiedostamattomaan meille kertyisi kaiken maailman asioita. Myöskin sitä varhaislapsuuden vaikutustakin hän arvosteli. Hän oli vahvasti biologipainotteinen psykologi, eli hän uskoi geenejen vaikuttamaan ja perimän vaikutukseen ihmisessä. Ja näin ollen luonteen piirteemmekin olisi hyvin vahvasti periytyviä. Ja Hans Eysenck sitten lainasi sellaiselta antiikin lääkäriltä kuin Hippokrates, jolta on kuulussa tämä lääkärien vala elämän säilyttämisen puolesta. Niin hän lainasi Hippokrateen temperamenttityypityksen antiikki Kreikasta.
Ja sen tyypityksen mukaanhan meitä on neljänlaisia sangviinikkoja, jotka ollaan iloisia, hauskoja. Minä en ole sangviinikko, mutta mun äiti oli todellinen sangviinikko. Kaikki ihmiset piti mun äidistä kovasti, koska hän oli niin iloluontoinen ja semmoinen hauska. Toki tunteet vaihteli, ailahteli jonkin verran. No sitten hän on siis sangviinikko. Sitten koleerikko on sellainen, joka on vahva, jyräävä, hyökkäävä, joskus vähän toisia hyötykäyttävä johtajatyyppi. Sitten on melankolikko, joka on luonteeltaan herkkä, tunteikas. Melankoliseen piirteeseen liittyy se, että melankolikot ovat hyvin pettyneitä yleensä elämään ja olosuhteisiin, koska he pyrkivät täydellisyyteen. Heidän tavoitteena on olla täydellisiä ja se on mahdotonta tässä elämässä. Ja sitten on flegmaatikot, jotka taas sitten ovat henkilöitä, jotka ovat vähän niin kuin flegma-limaa, eli laiskoja, eivät oikein viitsi tehdä mitään. Mutta ovat semmoisia rauhallisia, tasapainoisia ja heillä tavallisesti ei ole mitään suurempia ihmeongelmia. He pärjää elämässä ja sitten kun he johonkin ryhtyy, he tekee ne hommat, jos viitsivät ryhtyä johonkin. Nämä neljä luonteenpiirrettä ja näistä sitten, näitä muokaten, hän loi semmoisen oman teoriansa ja katsotaan Eysenkin teoriasta sellainen kaavakuva, niin se kertoo enemmänkin siitä. Hänestä hän puhuttaessa, Eysenkin teoriasta puhuttaessa nostetaan esiin ulottuvuudet, ulospäin suuntautuneisuus, neuroottisuus ja psykoottisuus. Ja tuossa kaavakuvassa näkyy nyt sitten tuo ulospäin suuntautuneisuus ja neuroottisuus hyvin. Tämä on englannin kielinen tämä Eysenkin ympyrä tässä, ja näitä on nettipullolla erilaisia Eysenkin piirreteoriaa, persoonallisuusteoriaa käsitteleviä ympyröitä. Ja tuossa näkyy hyvin tämä, että nämä suunnat, eli on olemassa siis tämmöinen sisäänpään kääntynyt, passiivinen, huolellinen henkilö, siinä on flegmaatikolta niitä, ajattelijahenkilö, rauhanomainen henkilö, itseään kontrolloiva henkilö ja niin edelleen. Sitten siellä on, nämä on sisäänpään kääntyneitä, melankolikko on sisäänpään kääntynyt, vähän ahdistuva henkilö, pessimistinen henkilö, hiljaisempi. Ja sitten on olemassa ulospäin suuntautuneet, tämä sangviiniset, jotka on hyvin sosiaalisia ja puheliaita ja eloisia. Ja sitten taas koleerikot, jotka on tämmöisiä aggressiivisia ja impulsiivisia, aktiivisia jyrääjiä. Ja sitten toinen sektori tässä on tämä, että on korkea neuroottisuus ja matala neuroottisuus. Nyt tämä neuroottisuus ei tarkoita perinteisesti neurooseja tässä, vaan sillä se yleensä kuvaa sitä, että onko ihminen tasapainoinen. Ja nyt näistä Eysenkin mukaan flegmaatikot ja sangviinikot ovat tasapainoisempia. Ja syy on se yksinkertainen syy. Nämä ei ota ressiä elämässä. Kun taas sitten melankolikot ja koleerikot ottaa ressiä elämässä. Melankolikot pyrkii olemaan täydellisiä, koleerikot pyrkii olemaan vaikuttavia maailmassa. Ja yleensä nämä ovat niitä, jotka muuttavat maailmaa. Ja nämä sitten ovat niitä, jotka tekevät duunia, mutta tekevät sitä kyllä todella hyvin. Ja sangviinikot omalla iloisuudellaan, jos heitä ei olisi, niin tämä maailma olisi todella kurjaa. Näistä voisi puhua vaikka päivän, mutta en tämän enempää. Tietenkin, kuvaako tämä sinua? Eli tästä on olemassa erilaisia testejäkin, joilla voidaan katsoa, että mikä sä noista olet. Mutta jos sä luet noita termejä, niin sä jo voit päätellä, että ootko se melankolinen, koleerinen, flegmaattinen vai sangviininen luonne. No sitten Eysenkin teorian jälkeen, kun näitä on erilaisia, näitä on Kättelin 16 faktoria, eli peruspiirrettä olemassa, ja on moniakin näitä piirreteorioita, Carl Gustav Jungin yleensä vaan melko kaksinainen ulospäin suuntautuneita tai sisäänpäin kääntyneitä ihmiset. Näitä on useita olemassa. Sellaisiakin kuin viisi suurta, niin niitäkin on sitten useita viisi suurta teorioita, mutta kaikkein kuuluisin niistä on Kostan ja McRain viisi suurta. Ja mä selostan sitä hieman. Ensinnäkin sen perusjuttu on siinä, että ajatellaan, että kaikkialta maailman ihmisistä löytyy nämä peruspersoonallisuuden piirteet. Ja sä voit käydä muuten tekemässä tämmöisen viisi suurta testin. Niin kirjoita Googleen hakusanoiksi vastaamo. Tämä on sellainen psykologiakeskus, psykoterapiakeskus. Firma,
joka on omille sivuilleen pistänyt mielenkiintoisia testejä, ja sieltä löytyy 50 väittämää koskeva 5 suurta persoonallisuustesti, joka antaa sitten tietyn tuloksenkin sun persoonastasi. Ja nyt ajatellaan, että nämä on kaikkialla maailmassa olemassa nämä 5 suurta persoonallisuuden piirrettä löydettävissä. Ja mä näytän tästäkin taas kuvaa tuolta koneelta. Tässä kuvassa näkyy nuo 5 suurta piirrettä. Ja nehän kaikki tietyllä tavalla vaikuttaa toisiinsa ja siis näkyy myös sinussa. Eli siinä on ensinnäkin sä oot avoin, joka tarkoittaa sitä, että sä oot avoin esimerkiksi uusille kokemuksille, uusille ihmissuhteille. Yleensä sä suhtaudut maailmaan ja elämää avoimesti. Sitten sä oot pääsääntöisesti sä oot ulospäin suuntautunut, eli kun mennään oikealle keltaiseen ympyrään. Toiset ovat enemmän sisäänpäin kääntyneitä, mutta toiset enemmän ulospäin suuntautuneita. Ja se tarkoittaa sitä, että useimmat meistä tykkää olla ihmisten kanssa tekemisissä. Ja henkisen tasapainon kannalta, psyykkisen terveyden kannaltahan siis toiset ihmiset ovat meille suola, jos tätä sanaa suola käytetään nyt tämmöisessä terveysmerkityksessä, eikä niin kuin se nykyaikana pakkaa olemaan enemmänkin negatiivinen sana kuin positiivinen sana. Mutta elämän suola ikään kuin. Ja sitten sieltä löytyy tuommoinen sininen kuin tunnollisuus. Eli yleensä me ihmiset ollaan tunnollisia, mutta toiset ei ole. Toiset tekee työnsä huitasten sinne päin. Ja sen jälkeen se näkyy, kun autokorjaaja, joka tekee työnsä sinne päin, niin sitten kun henkilö, joka on korjuttanut autonsa siinä huoltamossa, niin lähtee kotiin, niin auto jättää välille. On jotakin unohtunut. Joku esimerkiksi öljyvaihtoproppu on sieltä unohtunut pois pohjasta ja öljyt on pihalla ja auto pysähtyy ja moottori sökö. Mutta taas usein, miten me ollaan tunnollisia, tehdään työmme niin hyvin kuin osataan ja pyritään olemaan asioissa tunnollisia. Sitten tuossa on tuo stabiilius, eli ollaan tällaisia tasapainoisia ja pysyviä. Ollaan tasapainossa oman elämämme kanssa. Ja sitten tuolla on vielä tuommoinen sovinnaisuus. Voisi kääntää tuon sanan, se on aika usein käännetty sanalla sovinnaisuus, että tullaan toimeen toistemme kanssa, ollaan valmiita sovittelemaan, ollaan valmiita ymmärtämään. Ja nythän nämä 5 suurta piirrettä, niin miksi nämä on, ja mun mielestä tässä on hyvä, että nämä on positiivisessa muodossa, koska mä itse ajattelen tämän 5 suurta teoriaa sillä lailla, että koko ihmiskunta ei lisääntyisi, jos me emme olisi avoimia, ulospäin suuntautuneita, tunnollisia, tasapainoisia ja sovinnaisia. Me ei pystyttäisi elämään keskenämme. Ja sitten me huomataan, että on niitä ihmisiä, jotka ei ole näitä. Ja sen jälkeen tulee ristiriitoja. Ja tietenkin perheessäkin niitä voi olla, mutta sitten yhteiskuntatasolla ja koko globaalilla maailmantasolla vielä enemmän voi tulla ristiriitaisuuksia, kun jotkut ihmiset ovat enemmän muuta kuin näitä 5 peruspiirrettä, jotka Costa ja McRae löysivät. No onko nämä nyt vastannut siihen kysymykseen, että miksi sinusta tuli sinä? Periaatteessa ei. Siis on helppo eritellä piirteitä, luonteenpiirteitä, persoonallisuuden piirteitä, ja on helppo selvittää ja sanoa, että sinä oot sellainen ja sellainen. No sinä oot semmoinen aina niin iloinen, että miten sä jaksatkin olla tuommoinen. Tai sitten, että miten sä voit olla noin negatiivinen, ei tuommoista negatiivisuutta kestä kukaan. Näinhän kyllähän me toisemme osataan tulkita, eikö niin? Mutta ei nämä ole vastannut siihen kysymykseen, että miten sinusta tuli sinä. No siihenkin psykologia etsii vastauksia ja siihen on, voi ajatella, että 3 asiaa. Perimä, eli biologiset vanhemmat, me ollaan peritty niiltä silmien väriä myöten tiettyjen perinnöllisyyssäätöjen mukaan kaikki mahdollinen, kypsyminen, kasvaminen, lahjakkuudet, älykkyydet ynnä muut. Sieltä tulee myöskin persoonallisuuden piirteitä. Sitten ympäristö. Eli kasvatusympäristö ja sen vaikutukset, useimmiten samat biologiset vanhemmat ovat olleet kasvattajina. Mutta sieltä tulee sitten myöskin naapurin kauhukakarat kasvattajiksi pienenä, taikka sitten se hirvittävä opettaja, joka siellä alakoulussa häärii. Kaikki ne on vaikuttaneet. Kulttuuri,
tämän ympäristötekijöiden myötä kanssa. Suomalainen kulttuuri versus vaikkapa joku muu itämainen kulttuuri. Täysin eri ympyrät ja erilainen kasvatus. Sitten kolmanneksi nostetaan usein tähän se, että aikuisena siihen rupeaa vaikuttamaan myöskin oma kokemusmaailma, eli miten sä itse tulkitset tai ajattelet asioita. Sä et ole enää pelkkä ympäristön ja perimän pakotettu, determinoitu, määrätty hahmo, vaan sä itse ajattelet asioita ja mietit niitä ja tulkitset niitä. Tulkitset omia tunteitasi. Ajattelet, ei tässä kannata itkeä. Kyllä se oli hyvä, että se pääsi jo pois, jos ei vaikka oma mummo on kuollut tai muuta. Se oli niin vanha. Sehän oli jo 97-vuotias ja 3 vuotta maannut tuolla sairaalan vuodeosastolla. Ei se oikeastaan enää elämää ollut. Ja se itsekin toivoi jo pois. Eli kognitiivisesti käydään läpi se asia, jolloin tulkitaan sitä oman kokemusmaailman kautta. Ja sitten tehdään ratkaisuja. Ja nämä vaikuttaa meidän persoonaan myöskin. Ja kyllä me voidaan tietenkin näytelläkin, jos halutaan. Jotain muuta, vetää jotain roolia. Eli kaikki tämmöinen on mahdollista. Mutta sitten sellainen asia, jonka haluan ottaa esiin, on juuri tämä perimä. Nimittäin tosi iso kiistelyhän on se, että kumpi on tärkeämpi, nature vai nurture. Eli siis nature, nurture, kiista, luonto, hoiva, jos käännetään niin ihan suoraan suomeksi. Siis onko se perimä, eli nature, vai onko se nurture, eli tämmöinen kasvatus tai ympäristövaikutus. Ja tämä on hyvä kiistakysymys. Kumpi näistä vaikuttaa enemmän? Ja sitä voidaan tutkia monella tavalla. Tutkimuksia voi olla 4 lajia. Eli onko sinun, miksi sinä olet sinä, vaikuttanut sun perimä enemmän vai ympäristövaikutukset? Ja sitä voidaan tutkia geenitutkimuksen kautta. Sitä tänä päivänä tehdään. Ja tämmöinen kuin Human Genome Project, eli ihmisen geeniprojekti alkoi 1990 ja se päättyi 2003, jossa amerikkalaistutkijat lisättynä eri puolilta maailmaa olevat huipputiedemiehet pääosin amerikkalaisrahoituksella, valtion rahoituksella tutkivat ja kartoittivat ihmisen geenistöön. Ja siinä yhteydessä sitten, ja sen seurauksena sitten on paljon psykologian puolellekin tutkittu geenejä ja niiden vaikutusta. Ja se vaikutus on yllättävän suuri. Kohta muutamia esimerkkejä siitä. Eli yksi on geenit, se tutkimus. Sitten on otan ensin identtiset kaksoset, eli kaksostutkimukset. Eli heidän kautta voidaan tutkia sitä, että miksi sinä olet sinä, miten susta on tullut sinunlainen. Eli jos identtiset kaksoset elää samassa perheessä tai jos ne elää erillään toisistaan, niin onko heissä kuinka paljon silti samaa persoonassa? Entäs ei-identtiset kaksoset? Niiden vertailu. Tai sitten, ja nämä kuuluu samaan könttään periaatteessa. Eli sitten myöskin vielä sisarukset. Nyt on 1, geenit, 2, kaksostutkimukset, 3 on adoptiotutkimukset. Eli se, että kun adoptoidaan lapsi jostakin vaikka Afrikasta Suomeen, niin mitä sen persoonaan vaikuttaa se biologinen perimä ja mitä sen persoonaan vaikuttaa tämä ympäristö täällä Suomessa. Ja sitten vielä 4. asiana voidaan nostaa esiin aika jännä, jota mä harrastan kovasti, on sukututkimus. Koska voidaan seurata sitä, että onko nämä persoonallisuuden piirteet kulkeneet suvussa jo kauankin. Esimerkiksi joku tämmöinen, joka vaikuttaa minuun aika vahvasti, on vaikka tämmöinen kuin musikaalisuus, joka on mun elämään tuo esimerkiksi iloa paljon. Niin mun molemmilla puolilla suvussa on vahva musikaalisuus. Niin isän kuin äidin puolella. Ja mä käyn Katja Kätkällä ottamassa laulutunteja sitten mun sisko on musikaalinen, mun veli esiintyy jatkuvasti ja laulaa eri tilaisuuksissa. Eli se on periytynyt. Ja se on nähtävissä, kun olen tehnyt sukututkimusta, niin aina tonne, ainakin siis tiedän 1800-luvun alkupuolelle asti tämän musikaalisuuden. Että se on sieltä asti ainakin ollut. Sitten siitä ei paljon sukututkimuksesta löydy tietoja sen jälkeen. No, nämä on ne, millä sitä voidaan tutkia. Ja
taas ekaksi noista geeneistä hieman. Ja mä selostan tätä pikkasen myöskin nyt ton tietokonekuvan avulla. Ihmisen geenistöhän on kartoitettu ja myöskin niin kuin ihmisten kohdalta pystytään tutkimaan sitä, että kuinka ihminen on tällainen niin kuin persoonallisuuteenkin liittyviä piirteitä näiden geenien avulla. Se on jännä, että näitä erilaisia geenejä on muuten, nyt mä en ole ihan varma muistanko oikein, mutta muistan lukeneen, että niitä on vähän yli 20 000 ja sama määrä on hiirillä. Kun hiiritutkimus on ollut sitä tärkeää tutkimusta tässä geenitutkimuksessa. Ja toki sitten variaatiot on vähän erilaisia, että vähän ollaan kuitenkin, erotaan kyllä hiiristä aika paljon. Ja tämähän on, tuossa näkyy ihmisen kromosomit. Ja sitten nimenomaan kun sanoin, että hiirillä on tehty semmoista knockout-tutkimusta, niin tässä näkyy tämmöinen knockout kuva, mutta tämä ei tietenkään nyt, tämä ei kerro varsinaisesti mitenkään hiirten persoonaan liittyvistä, että jos olet hiirimäinen ihminen tai hiirimäinen hiiri. Mutta siitä, miten tuonne embryo, eli tuohon munasolualkioon, niin sinne siirretään toisen hiiren geenistä, tehdään tämmöinen geeni muuntelu ja sitten saadaan aikaan täysin muunneltu, syntyvä hiiri on sen jälkeen muunneltu hiiri. Ja tätä kautta hiiritutkimuksessa on saatu myöskin tämmöisiä psykologiaan liittyviä tutkimustuloksia aikaiseksi, kuten esimerkiksi siirretty aggressiivisilta hiiriltä kromosomin pätkä geeniä tuonne alkioon ja se on istutettu sitten tuohon äitiin ja sen jälkeen se on synnyttänyt aggressiivisempia hiirenpoikasia. Sama näkyy sosiaalisemmissa hiirissä, oppimiskyvykkäämmissä hiirissä, ahdistuneimmissa hiirissä. Eli sieltä ne saadaan ihan selkeästi tällaista tukea tälle teorialle, että geenit vaikuttavat. Ja ihmiskokeitakin on tehnyt, mutta ne tehdään vähän eri tavalla. Ja käytännössä en edes tiedä tarkalleen, miten ne tehdään, mutta meillä on esimerkiksi semmoista kuin Järvelin ja Peltonin suomalaiset ollut tutkimassa ihmisen geenien vaikutusta. Ja siinä ei ole tehty mitään tämmöistä geenimuuntelua, vaan etsitty geeni, joka näyttää vaikuttavan tiettyyn toimintoon, käyttäytymispiirteeseen, ja sitten katsottu geenikartoista, että onko tällä henkilöllä juuri tämä geeni. Mä oon muuten itsekin osallistunut tämmöiseen geenitutkimukseen, koska mulla on kaksi kertaa ollut aivoverenvuoto. Ja on löydettiin se, että mun suvussa kulki geeneissä tämmöinen subarachnoidaalin vuodon ja aneurysmien, eli aivoverenvuotopullistumien geneettinen perimä. Ja nyt siis näissä Peltosen ja Järvelin ja monien muiden ulkomaalaisten tutkimuksissa on todettu, että esimerkiksi tämmöinen elämyshakuisuus on yksi semmoinen, mikä näyttäisi olevan geneettistä. Sitten jopa tupakan poltto olisi jonkin verran geneettis riippuvaista. Tai sitten esimerkiksi tämä ADHD. No sitten kaksostutkimuksia. Mä otan mielenkiintoisen tapauskertomuksen. Mun naama ei tarvitse siinä nyt näkyä, vaan mä klikkaan täältä esiin ison määrän kuvia. Tässä on nimittäin hyvin mielenkiintoinen tapauskertomus. Siinä on kuvia kahdesta identtisestä kaksosesta, kuten huomaatte, mutta tiedättekö, nämä identtiset kaksoset eivät tienneet 35 vuoteen, että heillä oli identtinen kaksonen. Kysymyksessä on Paul Bernstein ja Elise Shine, ja nämä kaksoset syntyvät vuonna 1968. Heidät adoptoitiin välittömästi eri perheisiin, erilaisiin ympäristöihin Yhdysvalloissa. Ja sitten toinen sai tietää, että hänellä on identtinen kaksonen. Hän otti yhteyttä, laittoi ilmoituksen siitä, ja 35-vuotiaana, niin toinen näistä kaksosista katsoi ilmoitusta, jossa oli hänen oma naamansa. Hän oli täysin mykistynyt. Miten tämä on mahdollista? Hän on tossa. Ihan samannäköinen. Identtinen kaksonen. Ja tämä antaa hyvän näkökulman siitä, että oliko nämä sitten samanlaisia?
Tuliko näistä persoonina samanlaisina? Pelkän perimän vaikutuksesta. Periaatteessa pelkän perimän vaikutuksessa. Toki ympäristö on voinut sattumalta tulla samantyylinen. Näistä tuli samanlaisia. Kun he rupesivat juttelemaan keskenään ja sen jälkeen he ovat kirjoittaneet kirjankin tästä, Identtiset ventovieraat, niminen kirja, ja en tiedä milläkin se olisi suomennettu, onko Identical Strangers, on se englanninkielinen nimi. Ja nämä kertoo siinä muun muassa sitä, että molemmat opiskelivat elokuva-alaa, molemmat tykkäsivät kirjoittaa ja olivat tosi kovia kirjoittamaan. Mielenkiintoinen yksityiskohta on se, että kun he olivat lukiossa, eli Amerikassa high schoolissa, niin siellä tehdään aina se semmoinen niin kuin vuosikirja sitten siitä, missä näkyy, että ketkä ovat silloin olleet opiskelemassa siellä. Niin molemmat heistä olivat oman lukionsa vuosikirjan toimittajia, editoijia. Ja lisäksi nämä molemmat tykkäs ihan samanlaisesta musiikista. Ja siinä oli näiden molempien miehilläkin ihmettelemistä, kun nämä naiset rupesivat tapaamaan. Nythän ne ovat tavanneet jo monia vuosia toisiansa. Mutta jännä kertomus. Ja psykologiahan on erityisen kiinnostunut juuri tällaisesta sattumasta, jossa identtiset kaksoset törmäävät toisiinsa. Sitten yksi semmoinen on vielä toi adoptiotutkimukset. Ja ne ovat osoittaneet ihan samaa, että sekä perimällä on vaikutusta, että ympäristöllä on vaikutusta. Adoptiotutkimukset tarkoittaa sitä, että yleensä yksinkertaisesti adoptoidaan henkilö johonkin toiseen perheeseen. Tiedetään, minkälaisia on biologiset vanhemmat, tiedetään, minkälaisia on kasvatusvanhemmat. Ja sitten voidaan katsoa, että mitkä vaikutukset on biologisilla vanhemmilla, mitkä vaikutukset on kasvatusvanhemmilla. Ja vaikutusta on, mutta niin perimällä kuin ympäristövaikutuksella. Monet sanoivat, että se on 50-50. 50% perimä, 50% ympäristö. Jotkut psykologit on sitä mieltä, että geeneillä ja perimällä on vielä suurempi vaikutus kuin 50%. Jotkut taas on sitä mieltä, että me ollaan todella kulttuurin tuotetta, eli ympäristön vaikutuksesta. Tuossa kuva näkyy mun vierelläni ja mun rakas kummityttöni Bella oli pikku tyttönä etiopialaisessa lastenkodissa, kunnes sitten Forsgrenin perhe adoptoi hänet ja mä sain olla hänen sylikumminsa. Ja jos mä ajattelen sitä, että tosi kurjista olosuhteista Suomeen adoptoitu tyttö, niin mitä hän on tänään? Hän on kaunis, nuori, aikuinen nainen, joka opiskelee Jyväskylän yliopistossa yhteiskuntatieteitä, valtiotieteitä ja oli juuri Brasiliassa opiskelijavaihdossa ja on aktiivinen, toimija, älykäs, fiksu, nuori nainen. Väitän, että varmasti ympäristöllä on ollut vaikutusta, mutta ei poissuljeta perimääkään. Me emme tiedä, minkälainen perimä hänellä taustalla on, biologinen perimä, mutta molemmat vaikuttavat. Ja näiden kaksostutkimusten kautta sitten pystytään, kaksos- ja adoptiotutkimusten sekä sukututkimusten kautta pystytään näitä asioita selvittämään. Mutta se, että miksi sinä olet sellainen kuin sinä olet? Miten sinusta on tullut sellainen kuin sinusta on tullut? Emme tarkalleen tiedä, mutta sä voit itse miettiä sitä. Koska kyllä sä rupeat esimerkiksi omia juuriasi penkomaan. Ja nyt en tarkoita niillä juurilla sitä, että sä rupeat tekemään sukututkimusta, vaan sinun elämäsi juuria. Ota valokuva-albumi kouraa, jossa on sinusta vauvasta lähtien otettuja valokuvia. Ja ala miettiä sitä, että minkälainen sun elämäsi on ollut. Sä rupeat näkemään yhtäkkiä hyvin paljon sitä, että miksi sinä olet sellainen kuin sinä olet. Katso biologisia vanhempiasi. Ymmärrä heitä. Näe heidät. Sä rupeat tajumaan, mitä sä olet heiltä perinyt. Itse olen perinyt hurjan paljon isältäni ja äidiltäni. Ja uskallan väittää, että suurin osa minussa on isäni ja äitiäni. Joko perimää tai sitten heidän kasvatussaavutustaan, jos
sitä nyt voidaan saavutukseksi sanoa, mitä minussa on. Mutta joka tapauksessa, mielenkiintoinen aihepiiri, persoonallisuus, luonteenpiirteiden erot. Miksi ja miten sinusta tuli sinne?